näin tämän kuninkaan kohdalla voidaan sanoa. 135-metrinen riitti 6. paikkaan ja nyt pitäisi repäistä 5 metriä pidemmälle kuin tämän kisan kärki, ja sieltä tullaan kuvitteellinen kärpännahka Viitta mukana, ja ai mikä hyppy! Aivan loistava hyppy! Ja nyt taitaa tärykalvot olla puhki monessakin paikassa, ennen kaikkea vierestä istuvalla Tonilla, mutta se on niin käsittämätön hyppy, tämä Ahosen hyppy, että ei voida mitään muuta kuin todeta, että siinä lentää kuningas itse. Katson nyt, hyvä Sylvi sentään, mikä hyppy. Käsittämättömän kova suoritus Jannelta jälleen kerran tähän toiselle kierrokselle, että pikkusen jäi varmasti hampaankolo ensimmäisestä ja nyt tekee kyllä semmoisen pommin tähän, että vaikea siellä jäljellä olevien kavereiden on tätä enää lyödä. Janne Ahonen on lähempänä sitä 11 voittoa kuin koskaan. Ja tämä on mäkiennätys todennäköisesti. Ja tasaiselle tullaan. Hyvä, ettei käy pahasti, ja siinä nähdään sitten ne hyppäjien erot. Nimittäin Alexander Herr, vaikka vähän tuulikin sotki, hän ei pystynyt hyppyään eilen käsittelemään. Ja ne 5,5 metriä. Janne Ahonen, parkkipaikalle oli enää vain todella lyhyt matka. Ei voi olla totta. Käsittämätön suoritus, että Janne on kyllä tehnyt näitä aikaisemminkin, mutta aina tähän paikkaan. Ei voi olla, ja Iton Daikilla on kyllä nyt sellainen paikka, että kannattaisi käydä vessassa ennen tuota hyppyä. Kyllä on todella kovassa paikassa nuori japanilainen, että on hauska nähdä, että miten tulee pää kestämään tämän tilanteen, että kyllä siinä Karjusaaren kuningaskotka veti aikamoisen paukun alle. Ei voi olla totta. Uskomaton repäisy Janne Ahoselta. Tyylipisteitä 18, 18, 17 puolta, 19 puolta ja 18. Eli hän pystyy vielä käsittelemään tuon aivan uskomattoman hyppynsä. 155,5 metriä. Se menee 10,5 metriä yli tuon niin sanotun HS-pisteen. Viisi hyppääjää jäljellä Villingenin toisella kierroksella. Janne Ahosen mykistävä loikka on pistänyt varmasti monet ajattelemaan, että mihin tässä vielä lennetään. Jakub Jandakin tulee pitkälle, mutta ei missään tapauksessa Ahosen huippuihin lukemiin, jotka hieman siinä kutistuivat 152 metriin tarkempien mittaustulosten jälkeen. Jakub Janda 136 metriä, ei ole samalla seinälläkään toiseksi. Ei ole kyllä käsittämättömän eron teki Janne tohon, että